Tervehdys, minulla olisi tänään tässä näin Pohjasakka haastattelussa, niin aloitetaan nyt sitten ihan perusteista, että esitelkää nyt itenne ja kuka olette, mitä soitatte ja minkälaista musiikillista taustaa teillä nyt sitten on. Sami Räikkönen ja kitara nyt Pohjasakassa ja musiikkitausta on reilu 30 vuotta ja ihan laidasta laitaa. Juuret on kuitenkin HC ja punk niin Mikki Nurmi, bassoa soitan Pohjasakassa. Aikaisemmin 2000-luvun taitteessa olin Osattomissa vokalistina ja Osattomien hajottua vuosikaudet Veridivisioonassa vokaalit ja sitten kitara ja vokaalit ja lopuksi kitara. Ja pojat pyysi mua tähän soittaa bassoa. Lähdin mukaan. Jarmo Kyrkkö. Laulu Pohjasakassa ja se on aina missä olen ollut alun pitäen ja edelleen menen sitä ja sillä linjalla jatketaan. Mikäs Jammo sitten innoitti kokoamaan Pohjasakan uudelleen tämmöisen 40 vuoden tauon jälkeen? No se lähti siitä, että se oli semmoinen kuin Nikke ja Jukka Lampela ja Simppu rummussa, niin mennään vaan niin vetelee, että tuleeko se niin laulaskelemaan siihen, että soitan nyt Pohjasakan vanhoja biisejä. No mentiin sitten siihen ja pikkuilla soiteltiin niitä, että ihan niin huvin vuoksi ruvettiin niin vetämään niitä. Ja sitten siihen tuli Sami tuli, sitten jossain vaiheessa kitaraan tuli ja sitten ruvettiin enemmän ja niin panostamaan siihen hommaan. Sitten kävi sillä lailla vähän ajan päästä, että Jukka joutuisi lähteä töiden perässä muualle. Sitten tuli Mitra siihen passoon ja sitten se rupesi enemmänkin, että ruvetaankin vähän enemmän panostamaan tähän touhuun. Uusia biisejä ruvetaan tekemään samalla vanhalla linjalla. Ja sitten rupesi tulemaan, että sillä lailla pyydettiin keikkoja, että tultaisiko me soittamaan johonkin. Että okei, kyllä me lähdetään ja ruvettiin treenaamaan vähän enemmän. Ja sitten mentiinkin, eka keikka tuli vastavieralle niin siihen. No se meni ihan jees tuonne. Jengi dikkasi ja ajattelin, että ei mitään kerran porukka tykkää. Me halutaan kuunnella tätä samaa musiikkia, mitä vanha Pohjasakka teki. Ja sillä linjalla mennään, tehdään uusia biisejä. Ja sitten mentiin Puntalaan ja Puntalan jälkeen niin tuli semmoinen tilanne, että meillä vaihtuisikin rumpali siihen. Meille tuli Eetu siihen mukaan rumpuihin, nuori kaveri ja se sopisi niin nenäpäähän tähän toimintaan ja nyt ollaan tosi hyvin menty eteenpäin ja samalla linjalla jatketaan. Vanha ei muutella pois. Teiltä on nyt sitten tulossa tässä ihan upouus EP Petetty, niin koska sitä nyt voi odottaa, että se on ulkona? Toivottavasti toukokuun lopussa. Tämä olisi nyt semmoinen tämän hetken aikataulu. Toivotaan, että se siihen nyt onnistuu. Kesäksi kuitenkin. Kesäksi sitten. kyllä joo. No kertokaa vähän tämän levyn tekoprosessista. Missä ja miten se sitten syntyi? No siis biisithän nyt on tässä tullut nyt varmaan puolentoista vuoden sisällä ja niitä on vähän tasapuolisesti kaikki tehnyt ja niin levy on äänitetty Raumalla ja katsotaan nyt miten julkaisuista saadaan. Se on nyt tiedossa, että ainakin tullaan ulkomailla julkaisee ainakin Saksa ja Espanja on nyt niin kuin varmoja. Sitten tullaan julkaisusta näkemään, että katsotaan mitä muuta keksitään. Yhdessä vastasitte niin kuin biiseistä, mutta kuka sitten näistä sanotuksista ja tämmöisistä sitten vastasi? Jammo vastasi. Mistä nämä biisin sanotukset kertovat sitten? No, ne kertoo niin kuin tästä päivästä periaatteessa, mikä siinä on, mitä on niin tehty. Että niin se, mitä tehtiin joskus 40 vuotta, se on edelleen tätä päivää. Ja nämä sanat, mitkä näissä biiseissä on, niin se on edelleen. Ne kertoo, joku kertoo jostain alkoholistista, toisen parisuhteesta, sitten on valtiohommista kertoo, mitä mieltä mä olen, kun mä olen ne sanat tehnyt. Et sanotukset periaatteessa on muu ja sävellykset, mitä on tehnyt, ne pojat niitä tehnyt. Et se on niin tätä päivää edelleen. Miten sä lähtisit vertaamaan niitä sanotuksia nuoruusvuosien sanotuksiin, että
valitettavasti 80-luvun sanotukset on enemmän kuin totta tässä päivässä, että ydinpommia saadaan pelkää edelleen. Joo, no ne sanat, mitä näissä uusissakin on, ne on edelleen niin kuin tätä päivää ja olisi edelleen sitä samaa, mitä oli silloin. Jos se, mitä jengi liikkaa kuunnella ja kuuntelee ymmärtänyt sanoista, niin ne on tätä päivää. Ja sama, mitä oltiin silloin. Silloin oli ihan sama. Oli sotaa, oli väkivalta, oli kaiken näköistä konfliktia, niin ne on ihan sama. Ja tämä pohjasakka, mikä on, niin silloin kun ruvettiin niin tosissaan niin nyt tekemään tätä, niin silloin mä olen pojille sanonut monta kertaa ja pojat on siinä mukana ollut, että jatketaan sillä samalla vanhalla linjalla ja sitä ei muuteta. Se itse asiassa kuuluu siitä tosi hyvin, että se on vähän niin kuin jatkuisi suoraan sieltä 80-luvulta ilman sitä, että on niin kuin metallia tai jotain muuta sitten siellä välissä. Me ei haluta mitenkään kaunistella niin sitä niin muuttaa just sitä, että mentäisiin johonkin metallisuuntaan tai johonkin muuhun. Et se vanha pohjasaka HC, mikä pohjasaka silloin teki, niin mennään sillä. No, näkeekö sitten muuten tämä elämän kokemus tavassa tehdä musiikkia? Varmasti näkyy. Eihän sitä nyt voi kieltää, jos on 30 vuotta tätä tehnyt, niin kyllä se nyt totta kai näkyy. Nykyään ainakin alkoholi kuluu huomattavasti vähemmän kuin ehkä joskus muinaisin aikoina. Te olette nyt lähdössä alkukesästä Brasilian kiertueelle, niin kertokaa vähän tästä näin, että millaisiin odotuksiin olette lähdössä matkaan? Kyllähän tästä niin kuin suuri seikkailu on varmasti odotettavissa. Mielenkiinnolla odotetaan, että isoja paikkoja. Jännä nähdä, millainen vastaanotto on, että paljon on tullut yhteydenottoja ja monen näköistä. Mielenkiinnolla lähdetään katsomaan. Meillä on varmaan odotettavissa aikalainen erilainen yleisö kuin täällä Suomessa. Se on varmasti pieni kulttuuri on vähän erityyppinen. Hauska nähdä. Ainakin hyvin huomattuna, niin mitä on tullut tuonne, niin se julkaistiin, että lähdetään Brasiliaan. Ne, mitä me ollaan saatu, niin positiivista palautetta on tullut sieltä päästä. Kaikki on niin odottanut tosi innolla sitä. Ne on kuullut meidän uusia biisejä ja näitä, niin ne odottaa, että ei tullut mitään niin sanottu negatiivia. Ainahan, eihän kaikki tykkää, ainahan on jotain tiedäksä, että kaikki, okei, tämä on hyvä ja tämä ei hyvä. Se, mitä me ollaan saatu tullessa, niin on ihan positiivista ollut. No, miten täällä sitten kotimaassa on mahdollista päästä Pohjasakan keikolle? Onko miten tänä vuonna keikkaa pukkaa? Syksymällä on ainakin vielä tulos Turku ja Tampere ja Rovaniemi oli varmaan jossakin kohdassa pohjoisemmassa ja katsotaan mitä sitten vielä keksitään tähän. Sen lisää siihen Rovaniemeen, niin tällä hetkellä olisi semmoinen tilanne, että mentäisiin Ukselmaa ja Luula ja Rovaniemi. Käydään Ruotsin puolella. Ruotsin puolella. Nyt on sitten se, mitä Sami sanoi äsken, niin on se Turku-Tampere, niin tällä hetkellä pitäisi olla ihan... Tampere on varma, Turku on nyt vielä, se varmistuu jossain vaiheessa, noin tulee. Nyt sitten osa tulee. Ja lisää on. Otetaan vastaan, jos on haluaa, tai jos niitä pysähtyy. Miten niin Pohjasakan keikkasetti, onko se, koostuuko se niin pääosin nyt näistä uusista biiseistä vai onko semmoinen miksaus uutta ja vanhaa? Se on miksaus uutta ja vanhaa toinen. Siinä on vanhoja hyviä biisejä. Mä olin niin todennut, että ne mitä me tehtiin silloin vanha Pohjasakan, tai mitä siinä oli kaveri silloin tekemässäkin, niin ne on pirun hyviä biisejä. Ja niitä kannattaa soittaa edelleen, kerran jengi dikkaa niistä. Ja nyt nämä uudet biisit, mitkä on siinä mukana, niin ne pitää myös niistä. Siinä meillä on niin kuin nytkin sekoitus, se on niin kuin vanhaa ja uutta. Et se on niin kuin, sillä mennään. Kaikki uuden EP-biisit tulee tänäänkin listalta kyllä tämä löytyy. Kyllä ainakin toistaiseksi hyvin otettu vastaan. Niin, eikä sitä, niin kuin sitä ihan sama kuinka kauan me soitetaan, niin siellä on aina jotain vanhaa. Kyllä. Joka kerta siellä on vanhaa mukaan. Kyllä mä silloin Pohjasakassa, kun aloitettiin joskus, niin mä haluan edelleen tuoda sitä mukana sitä vanhaa. Ja mä olen kiitollinen niistä jätkistä, jotka oli mukana silloin, siinä bändissä mukana silloin, niin osa yläkerrassa ja osa joka puolella muualla, niin tällä mennään. Eli tänään on sitten siellä luvassa niin kuin tosi kovaa settiä. No, pyritään siihen.
Ei mitään muuta kuin hei, kiitoksia ja hyvää Brasilian reissua ja levyä odotetaan kovasti nyt tulevaksi ulos. Ei mitään, kiitoksia. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.